on aamussa kello 9.16 ja nyt, kuten luvattiin, niin aamushow vieras on paikalla. K. Parponen, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Löysit meille tänne ihan näppärästi tässä maanantai-aamussa. Ei hirveän helposti, mutta kyllä. Mä kerron, että sulla on omat eväät mukana. Ajattelit sä, että me ei tarvita sulle aamupalaa? No, otin varmuuden vuoksi reissumies. Sulla on aika mukava tilanne ollut tuossa vastikään, nimittäin New Wave-laulukilpailu finaali, Suomen finaali käytiin ja niinhän siinä kävi, että sä voitit yhdessä yhtyessä kanssa. Joo, kyllä. Mikä oli hyvä tuloksista. Perjantaina Fatima ja Ilpo täällä okay. Vieraana ja olivat erittäin mielenkiintoisia siitä asiasta, että sä oot täällä maanantaina Amson vieraana. Ai, oh. Sille, nyt okay. Täytyy pitää radio päällä, että mitä se siellä kertoo? No hyvin ne veti eilen kyllä. Veti ja aivan, ja Fatima jatkaa. Fatima jatkaa, mutta täytyy sanoa, että Fatima on se, että hän on töölössä neurologisella osastolla. Joo. Hänelle terkkuja, jos olette nyt siellä justiin leikkaamassa, niin varo sitä, älä vielä siinä! Sanoit, että leikkaussa olisi kuulemma kuunnellaan metroa. Niin kuin näin, mä sanoin, että olette ihan sekaisin siellä. Tulee joku vitsi, mikä alkaa naurattaa, niin Miltoa tulee. K. Parposen kanssa jatketaan heti kuuluttaa Petrofumon aamussa ja kuunnellaan tässä välissä 69 naisia. Olin tekemään jonkun keikan tonne. Oliko peräti Lontooseen? Joo, kyllä. Kyllä. Kerro vähän siitä. Hyvän tekemisen keikasta. Joo, no se oli tuolla... Catherine Jenkins oli siellä. Se on semmoinen oopperalaulaja. No, ihan semmoinen mukava. Sä käytiin kuvaa äsken. Joo. Ja tota... Kuulemma tunnettu niin kuin ympäri maailmaa. Joo, siis se on myynyt ihan miljoonia levyjä ympäri maapalloa. Ja tota... Sen kanssa sitten laulettiin, että mä olin siellä tavallaan niin kuin pääesiintyjänä siinä tapahtumassa Englannissa. Siellä oli yleisössä Spice Girls ja toi Cindy Crawford ja kaikki tämmösiä, niin kuin, ehkä niin kuin aika tämmösiä niin kuin tunnettuja. Niin sitten se oli vissiin Suomessa Samsungin avulla kerännyt 110 000 euroa rintasyöpäkampanjalle Suomeen. Onko nyt tulossa mitään uusia tämmöisiä Rosanaa juttuja, onko mitään tiedossa? Hei, jos se on loppuvuodessa vasta, niin pitää katsoa, että... Joo. Mut jos... Jos kysytään, niin lähdet ilman muuta totta mukaan. Totta kai, joo, kyllä. Muuten, kyllä. Mitä sulla on ohjelmassa tässä nyt? No nyt mulla on... Mä oon viemässä Pihlavedeltä 8 lasta Englantiin viikoksi. Tuossa muutaman kuukauden päästä. Eli Keski-Suomeen mennään. Kyllä. Ja tota... Pihlavesihän on missä mummu asuu ja missä... ehkä mun juuret on sitten, ja tota, ne kannusti mua aika paljon silloin tota, aidosi aikana, niin mä oon nyt pari vuotta pohtinut, että pitää keksiä jotain tosi siistiä, että millä mä voisin niin kuin jotenkin kiittää, ja nyt kun nämä vanhemmat lapset sieltä lähtee yläasteelle kesän jälkeen, niin mä ajattelin ennen kesää, niin pitää viedä niitä Englantiin, että ne kokee vähän eri kulttuuria ja Englannin historiaa, ja siellä ne saa jousi ammuta oppitunteja, kun ne on niin kuin Robin Hoodin vanhoilla mestoilla Keski-Englannissa. Ja ai. Siitä tulee tosi makea. Ja... No älä, kyllä se VR on ihan hyvä. Mä olin siellä ennen töissä. Mikä sponssi Köpillä on? Niin. Mä en olekin ollut siellä töissä. Ei. Mä olin siellä ratatietekijänä, mutta sitten ne... Saikä sen jälkeen, kun mä lähdin sieltä, niin... Mikään ei ole toiminut. Me ollaan mietitty monta vuotta, mistä se johtuu, mutta nyt löytyy. Veera alkoi köpöttelemaan, kun köpi lähti pois. Jos tekis 30 vuotta, niin ei varmaan elä hirveän kauan. No ainakin sulla on mun mielestä yksi ammatti jo varastossa ja se on seksisymboli, koska mä muistan... Älä usko kaikki, mitä sun putsi kertoo. Kyllä mä oon nähnytkin siitä, että tiedä, kun ja vanhemmat naisetkin laittaa sulle viestiä, että on se niin seksi. Sitten vähän tommonen, kun sä puhut suomeen, se on tommonen pieni just aksentti siinä vähän ja peru. Ja miten se on hollannista ja englannista päivää, mistä se on? Joo. Niin tota, sulla on just tommosen mä haluaisinkin varastaa. Ai. Siis niinku ton aksentti, en mä sun halua itse. Kiitos, että kävit. Kiitoksia. Täällä Metro FM:n aamushowssa ja me